vision. No niin, kaikille. Tässä on Tapol. Ja tänään voin tulla iloinen tästä, koska tänään meillä on unboxauksessa PlayStation 4 Infamous Bundle of Somnes. Et silleen, että let's sitten epäaatikoidaan tämä laatikko. No niin, sitten vaan let's aatetaan. Tässä on tää Expert, jota me tilattiin. Tämä tossa näkyy, Expert. Niin, sen takia tässä on tää Expertin tämmönen muovi, jotenka otetaan se pois. Tää mun kamera on vähän huono, jotenka mä yritän nyt mahdollisimman paljon näyttää teille, mutta yritetään parhaamme nyt tässä näin. Tää on tullu ihan Oulusta asti tänne Helsinkiin tää paketti, koska tätä ei oikein saa mistään enää. Elikkä ne ostis on loppu ihan kaikki. Ois ehkä vähän vielä leikkaa. No, ei tota lappua ei rikota vahingossa. Ketään paitille ees on. No, tää on tämmönen kiitos, että valitsit Expertin. Ja se on vaikka kysely. Mistä ei siis, en mainosta Expertia tässä videossa, vaan se on vaan yhden sattuma, että Expertiltä sai tätä, mitä mä hausin, koska muualtakin olisi saanut ihan itse tätä. Ja itse tätä pleikkaa, mutta mä hausin just tän, koska Infamous Second Son. Ja niin, se on hyvin mukava. Puhutaan sitä kohta lisää, mutta eiköhän sitten vaan avata. Kaataan vielä ihan tälleen ympäristö tää paketti, nyt täällä ei ole muovia. On hieno. Siinä on Delsonin kuva, eli Infamous Second Son. Tää on kaikkea hienoa C-nappua tässä ohjaimessa, et oikein näe, tää kamera on tuo paska, mutta tässä kuitenkin puhutaan ohjaimesta, uusi ohjaaja, sitten tää PlayStation app, et sä voit ostaa kännykältä pleikkaan pelejä, ne latautuu automaattisesti koulussa. PlayStation Vita, jos on PlayStation Vita, niin sä voit pysyt niinku vähän niinku Wii U's, pysyt niinku Wii U's niillä ohjaimella pelaa pelejä, niin se on asia niinku PS Vita pelaa pelejä, niin on sen pelejä. Sit toi, sä pystyt puhua sen ohjaajan kautta kaverille, oh my god, se on niinku yes homma. Ja sitten jotain elokuvista, Netflixistä varmaan. Ja PlayStation Plus on logo myös, koska PlayStation Plus tarvii tähän nykyään. PlayStation Plusaa tarvitsee siihen, että pääsee pelaa nettiin ja semmoista, joka on vähän tyhmää, mutta kyllä mä ymmärrän sen. Loppujen lopuksi Plus siitä saa ilmaisia pelejä joka kuukausi, niin can't complain. Näin. Nyt sitten vaan, let's oletaan täältä pois tämä. Oho. Tää on hyvin jännittävä. I don't wanna break the box, nyt mun tätä ehkä pitää. Saisinko mä sen näin? Ei. Vai miten tää täällä oikein on niinku? Näin. Anteeksi, tää on vähän nyt tyhmää tilaa, mutta mä tota. Näin! Tässä kiva. Elikkä hienon boksin tilalle tuli pelkkä valkoinen boksi. No, mitäs tää toiselle puolelle lukee? Silkeä vaan täällä PlayStation 4. PlayStation 4 Environment. No niin. Oo, ja siinä se on. Siinä ne kaikki on. Aivan ensimmäiseksi täältä puolelta. PlayStation 4 uusi ohjain DualShock 4. Ja voidaan vähän kompeilla tässä tota. Ai hitto, tää tuntuu hyvältä kädessä. Siis, oho. Saa oikeas mitään koskemisesta. Oikeesti siis, miten mä saan näin pohjimmin tehty tätä? Siis mä en koskaan valittanut pleikka kolmosen ohjelmista. Mä olin se tyyppi, joka oikeesti tykkäs pleikka kolmosen ohjelmista. Ja mä en tykännyt Xboxin ohjelmista. Niin mä tulin ihmisesti kommentteja, että hyi, miksi tykännyt Xboxin on paras ohjaa? Niin, mä tykkäsin mä pleikka kolmosen ohjelmista. Ja tässä näette, eräs pleikka kolmosen ohjaaja, mulla on tää kultainen. Tässä pleikka nelosen ohjain. Näyttää aika samalta silleen, mutta pleikka nelosessa on vähän isompi tää.
tää jalka, tai nousnopeutus on jalka. Näin päin näyttää aika samalta, tää on vähän pitempi tää ohjaa, niin kuin, tai leveempi leveydessä siis. Tässä näkee tän. Tässä on nää vaahtoehkinappulat, jotka nää laukee ihan niin helposti. Mut sitten tässä ohjaimessa nää on vähän jäykempiä, vaan on tosi hyvä. Miksi mä otan ton ohjaimen pois, kun mä tarvitsen sitä vielä. Sit näin päin. Tosiaan kyllä toi PlayStation-nappula Select ja Start ja sitten tässä. Okei, ne ei laa, tässä on PlayStation-nappula kyllä. Tossa on kaiutimiskuulu pelin ääniä ihan randomisti. Ja tässä on tämmönen kosketusnäyttö, niin voi painaa. Tuntuu enemmänkin nappua ja kosketusnäyttöltä, joka on hyvin jännittävää, mutta se kuitenkin on kosketusnäyttö. Tossa on toi valo, mikä tulee tästä ohjaimesta. Ja tossa on toi USB. Ja sitten, tää on tää hieno homma tässä, missä mä tykkään. Pelkomassa ohjelmassa ei ollut tässä semmoista headsetin jacketia, eli piti laittaa niinku kuulokkeet tuohon ihan itse Pekka Kolmosen kiinni, tai onko se telkkaan kiinni? Tai Pekka Kolmosen. Mut tässä taas on ihan itsessään kiinni, tää oikein taikea näyttää mun kamera niin paska, mut tossa kumminkin näkyy toi on kiinni ja silleen. Joo. Mitä sitten vielä? Niin että mä oon pahoin sitä, että tää kamera ei taikennu. Tätä ei saa taikennu tuota kameraa. Mutta tää on kumminkin, tää on vähän tekstuempaa, tää ette oikein näistä, tää on tosi pieni niinku tekstuen. Ihan hiton hyvän tuntuneen. I don't complain. Tää on mun lempiohjain tähän asti. No koskaan missään laitteessa koskaan kokeillut. Tää on ihan best. Ja nääkin on paljon niinku pienemmät. Tuntuu paljon kivemmät. Ainakin minkä sanoo pienemmät. Jep, nää on pienemmät. Nää on pienemmät. Kattokas. Et oikein näistä kunnon, mut tää on kumminkin isompi tää. Ja tää on pienempi tää. Oh. Iskyt. Noni. Ei nyt enempää orgasmoida siitä ohjelmassa. Kato mitä muuta täällä seassa on. Täällähän on tietenkin nämä perusohjeet. Älä syö ohjainta. Älä syö PS4. Saat sinä kuolet, jos sinä syöt. Hui hitto, nehän lensi. Tos voi tehdä niin monta pahaa vitsiä, mutta laitais kaksi nää siniset laput. Mitäs tässä on? Welcome in the world. Se on suomenkielistä, mitä tämä on? No, ei saa haittaa. Nää on kumminkin vaan maailma, mitä nää on niinku... miten sä niinku kykket nää? Kyllä mä en tosiaan kytkeä mitään. Tommosta aineita. Ja tässä on tää perus. Älä syö ohjainta, tai sinä kuolet. Noniin. Mitäs muuta täällä on? Täällähän nää sitten on nää viitajohto. Sitä isoa neliömuotoista pölkkyähän tässä, se tuon tuossa tän ihan sisällä. Tää taipitsi vähän niinku pleikassa, kun Pleikka kolmosessa oli. Joo, muuten hei sitten by the way, niin Pleikka neloseen toimii kaikki nää Pleikka kolmosen nää johdot. Ettei nyt pitäisi edes vaihtaa näitä johtoja, jos se haluu, mut kyllä mä vaihdan, koska uusi on aina pahempi. Mitä sitten? Pleikon PS, joku DualShock 4 USB-lataus-johdot. HDMI. Se on hyvä, että tulee HDMI mukaan. Pleikka kolmosessa ei tullut HDMI mukaan, tos tulee. Onneksi. Tässä on tää vammainen yksi tota niinku mikä tää nyt on, yksi monnonen tämmönen, mikä ajetaan koevaa ja sitten tässä voi puhua ja mut mä aion käyttää kyllä mun omia kuulokkeet kun näit, koska viitto. Joo, siinä onkin ne johdot sitten. Anteeksi tuosta. Piti tehdä asioita, mut niin. Äkkä taas nyt on tää itse Bad Boy PlayStation 4. Noniin, joo. Sitten on kamerat. Niin, vähän on painoa. Mutta tää on kevyempi kyllä kuin Pleikka 3. Otetaan tähän kuvaan, ottakaa se hetki. Okei, tässä on Pleikka 3. Näkyy, on painava. Ja sitten tässä on Pleikka 4. Aika saman kokoisia oikeastaan painossa siis. Ehkä tää on kevyempi, mä en tiedä, mun kädet on vähän huonot, mutta otetaan sitä nyt täältä pois tästä pussista. Oh. Tää on hienomman näköinen ainakin kuin PK. Nyt mä sanon sen suoraan. Tää on niinku kiva kulmikas. Tää näkyy nää. Tossa näkyy HDMI ja LAN-netti.
sitten tossa on joku auks, minun vaan mikä se on. Ja tossa on viitajohto, menee siihen ja paljon tota, mä en tiedä mitenkään kova ääntä sitten pitää, jos aika paljon näitä tuottimia, että liikaa kolmen pitää esimerkiksi tosi tyhmää ääntä, mä en tykännyt siitä yhtään, mutta aina, tai mun pitää ottaa aina yöksi niinku viitajohtoa, mä sitten pois, kun siinä kuuluu ininä, semmonen niinku en tykkää. Mutta tää on tosi hieno näköinen tää konsoli kyllä. Tää on tosi hieno. Tässä on noin USB tuossa edessä vielä näkyy ja silleen, mutta joo. Tehdään vielä semmonen mikä kun PS on sitten ihan lopussa, mutta otan sinne sivuun. Täällä on vielä jotain muita hommia. Lisää näitä äläsiä. Kaikkia ohjaimia. No, tässä on jopa suomenkielinen tämmönen pikaopas. Nyt kyllä luetaan. Mitä pikaopas? Nyt on työmies. Missä tietoa? Pimeän sammuttaminen. Näk. Hyvä. Huono peli. Ei mitään. Tommosia tai mitään. Sitten. Infamous Second Son. Tää on kiva. Mun piti sanoa tässä alussa, että mä en jostain tiennyt, yks mä en ollut vaimaa, että tuliko tää peli tota niinku latauksina vai onks tää niinku fysikaalinen. Tää on kiva, että tää on fysikaalinen, koska mieluummin mä tykkään peleinähän tämmöisistä kuin latauskoodeista. Multikin Pleikka 3 tai Pleikka 4, no 500 gigaa tilaa ja pelit onhan sika isoi. Et se menee niinku ihan pie space melkein täyteen, jos mä oikein muistan. Et tota, on hyvä, että tuli tämmösenä fysikaalisena kopiona. Eli niin kun pitikin puhuttee tästä guys, tästä mä puhun. Oistaa ei, jättekää, mä jätän näistä update video muutenkin niin. Tämmöset näyttää sisällä. Not a piece of sepövetli. Elikkä jos osoitte tän puntlen, niin te ette voi myydä tätä Infamous Second Son ja sitten GameStopissa eteenpäin. Joka on haimista, mutta tuskinpä mä tulen muutenkaan myymään, että missä vaiheessa on elämää. Mä en malta oottaa tässä pelaa. Mut joo, nyt nopee siivous, ja mä näytän teille nyt vielä vikan kompilationin Pleikka 3 ja Pleikka 4 välillä. Noin, nyt on nopeasti koettu nää hommat. Ja nyt tässä näette nämä. Ei voi taas tosta näin tähän päälle tälleen hienosti. Tässä on Pleikka 4, tässä on Pleikka 3. Mun mielestä Pleikka 4 näyttää paljon hienommat, se on tommonen kulmikas. Pleikka 4 on tommonen Pleikka 3. Pleikka 3 on vaan tommonen iso nää. Eli on siis kipeä. Ei tuota, jos ihmette, että niin. Mutta katapauksessa tätä näyttää Pleikka 3 ohjain. Joo, Pleikka 4 on se ohjain siis. Tätä näyttää Pleikka 3 ohjain. Pleikka 3, Pleikka 4. Mut joo, kiitos kun tulit tähän videoni mukaan. Vielä, että tässä on Pleikka 3 peli. Tässä on Pleikka 4 peli. Jos jotain kiinnosti, niin tässä ovat teivät Pleikka 3. No aika sama kokosi. Tuo on vaan sininen. Se on se evo tässä. Mut joo. Niin, joka tapauksessa kiitos tämän videon. Tosi tykkäsitte. Jos sulla on mitään kommentoitavaa, niin kommentoikaa tuonne alas. Tykätkää tästä videosta ja ei mitään muut sitten oo. Mä oon Tapol. Ja muistakaa tilata mun kanava. Ja mä päätän nyt. Hei hei.